Mulla olisi Tuomo sulle pari kysymystä vielä, kun sulla on kerran aiheena tää raha, niin maksettiinko sulle pienenä viikkorahaa? Mulle ei maksettu pienenä viikkorahaa. Meillä oli vähän semmoinen periaate, että jos oli jotain tarpeellista, mitä mä halusin, niin sitten mä pystyin säästämään ja pyytämään vähän äitiltä ja iskeltä avustusta siihen. Toihan kuulostaa ihan hyvältä. Entä mitä sä oot viimeksi ostanut? Taisi olla junalippu välille Helsinki-Ryttylä. Erittäin hyvä ostos. Aika tylsä vastaus. Selvä, mutta myönnetään Tuomon lava sulle. Kiitos. Kiitos. Okei, eli meillä on aiheena almut, Jumala ja mammona, mutta pistetään ensin kädet ristiin. Pyhä Jumala, kiitos siitä, että me saadaan tässä yhdessä olla sun sana äärellä. Ja Herra, anna mulle oikeita sanoja ja viisautta puhua fiksuja juttuja tässä nyt. Herra, ole meidän jokaisen kanssa ja siunaa tämä uuden vuoden aatto. Jeesuksen nimessä, aamen. Elikkä Suomen sivistyssanakirjan mukaan sana mammona tarkoittaa seuraavia asioita. Omaisuutta, rikkautta tai sitten rahaa epäjumalana. Ja oikeastaan sitä sanaa mammona, niin sillä on ehkä vähän semmoinen negatiivissävytteinen sana, mitä siinä suomen kielessä käytetään. Ehkä nykypäivänä sitä ei välttämättä meidän nuorten keskuudessa käytetä ollenkaan, mutta se kuitenkin ehkä viittaa vähän siihen, että joku on, niin kuin joku palvoo mammonaa, eli omaisuutta. Eli kun puhutaan normaalisti niin kuin omaisuudesta, niin se on ihan omaisuus, mutta sitten kun siihen vähän niin kuin pistää negatiivista sävyä, niin sitten se on mammona. Ja almuttaa sitten tarkoittaa lyhyesti almujen eli taloudellisten avustusten antamista sitä tarvitsevalle. Ja yllätys, yllätys, kun lähdetään miettimään, niin raha ja omaisuus, niin ne on aika merkittäviä asioita meille ihmisille. Elämä ilman rahaa ja omaisuutta olisi varmaan aika vaikeaa. Ainakin kun mä itse mietin, niin sille ehkä sitä ei osaa niin ajatella. Että kuitenkin kun on kaikkea, mitä tarvii, koulusta saa ruokaa ja kuitenkin sitten on toimeentulo, viimeistään sitten valtio antaa opintolainaa, niin ei sitä tule sille edes ajateltu, että miten ihmeen tärkeää se raha lopulta on. Koska jos ei olisi rahaa, niin eihän me saataisi edes kaupasta voita leivän päälle tai sitten edes mitään muutakaan siihen, esimerkiksi kinkkua tai juustoa. Ja raha tuo turvaa meidän elämään. Ja sen avulla voi turvata tosi monenlaisia asioita. Ja joskus se saattaa jopa määrittää aika paljon sitä, että keitä me ollaan. Esimerkiksi joku, jolla on tosi paljon rahaa, niin sillä on myös sitten ehkä vaikutusvaltaa ja se saa arvostusta eri henkilöiltä. Mutta joka tapauksessa raha on sellainen asia, millä voi saada hyvin paljon erilaisia juttuja. Ja Raamatussa, tässä kirjassa, raha on kanssa yllättävän keskeinen asia. Raamatussa löytyy yhteensä 2300 jaetta liittyen aihepiiriin raha ja omistaminen. Ja silleen kun lähtee sitä miettimään ja vertaamaan, niin sitten taas esimerkiksi rukouksesta löytyy Raamatusta 500 jaetta ja uskosta löytyy 300 jaetta. Mutta siis joka tapauksessa yhteensä 2300 jaetta löytyy Raamatusta liittyen rahaan ja omistamiseen. Ja tämän lisäksi vielä Jeesuksen esittämät vertaukset ja kertomukset. Siellä on esillä raha ja omaisuus. Ja myös apostoli Paavali, yksi päätehtävistä oli se, että Paavali auttoi paljon köyhiä kristittyjä. Ja tästä kaikesta me voidaan päätellä siis se, että raha ja omaisuus on tosi merkittävä asia, ja se ei ole mitenkään Jumalalle vähäpätöstä, miten me meidän rahaa ja omaisuutta käytetään. Ja apostoli Paavali Raamatussa sanoo ensimmäisessä korinttolaiskirjeessä, sillä kuka antaa sinulle etusijan, ja mitä sinulla on, jota et ole lahjaksi saanut, mutta jos olet sen saanut, niin miksi kerskaat niin kuin se ei olisi saatua? Rahan avulla me siis saadaan elantoa ja rahan ja omaisuuden avulla me voidaan piristää itseemme vaikka käymällä elokuvissa tai me voidaan katsella meidän postimerkkiä, Pokemon-korttikokoelmia, jotka meiltä epäilemättä jokaiselta kotona löytyy. Mutta siis ennen kaikkea
me varallisuudella voidaan huolehtia siitä, että myös meidän lähimmäiset voi hyvin, ja tietysti sitten unohtamatta lähetystyötä. Jos Jumala on siunannut meitä omaisuudella ja varakkuudella, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi meitä varten, vaan se on myös meidän lähimmäisten auttamista varten. Ja sananlaskuissa sanotaankin seuraavalla tavalla aika napakasti. Oikea mielinen ymmärtää köyhää, jumalaton ei hänen huolistaan piittaa. Mutta niin siis raha on oikein käytettynä hyvä asia, mutta sitten on se toinen puoli, että me voidaan käyttää rahaa myös väärin. Maailmanlaajuisesti kun me mietitään asiaa, niin rahaa on tosi paljon ja sitä virtaa hurjaa vauhtia paikasta A paikkaan B. Ja tuossa tein vähän semmoista tutkimusta, luin vähän iltapäivälehden lööppejä ja muitakin, ja siellä oli sellainen uutinen, että tänä vuonna meillä täällä Suomessa ostettiin joulukukkia yhteensä 100 miljoonalla eurolla. Ja sitten taas toinen uutinen kertoi siitä, että pelkästään jo Helsingin alueella Töölön kisahallille saapui jouluaattona noin 1100 ihmistä hakemaan ilmasta ruokaa ja vaatteita. Ympäri maailmaa taas sitten ostellaan toinen toistaan hienompia joululahjoja. Esimerkiksi vaikka maailman kallein sarjakuvakirja maksaa 50 000 euroa, tai sitten Lontoon Harrods myi kengät 1,5 miljoonalla eurolla. Nämähän on siis ihan normaaleja lahjoja varmasti, mitä meistä jokainen on saattanut jouluna saada. Mutta täällä Suomessa meillä onneksi kuitenkin on köyhyyden suhteen suht hyvä tilanne, mutta ympäri maailmaa, eri maailman kolkissa, niin siellä saattaa olla tosi vaikeakin tilanne, saattaa olla tosi paljon köyhyyttä. Ja monet ihmiset tarvitsevat siellä apua, esimerkiksi just terveyspalveluissa ja muissa ruoan ja muiden välttämättömien asioiden hankinnassa, koska heillä ei ole rahaa. Heillä ei ole sitä, mitä antaa sille toiselle, että saa vaikka silloin apua, kun on joku sairaus. Tai lapsi on just kuolemassa nälkään. Esimerkiksi Tansaniassa elää noin 2/3 ihmisistä alle eurolla päivässä. Ja kun lähdetään miettimään sitä, että sillä joulukukkien hinnalla, mitä Suomessa käytetään se 100 miljoonaa, niin sillä pystyttäisiin nostaa 100 miljoonan köyhän päiväbudjettia puoleen, että ne voisi käyttää sen vähän alle 2 euroa. Ja niinhän se menee, että jokaisella ihmisellä maailmassa riittäisi vallan mainiosti peruselämiseen tarvittavat rahat, jos kaikki maailman rahat jaettaisiin tasaisesti. Meillä on vastuu Jumalalle myös meidän omaisuudesta, kuinka me käytetään sitä, joka kuitenkin lopulta on lahjaa Jumalalta meille. Omaisuus on lahjaa Jumalalta meille. Ja jos me samaan aikaan itse tuhlataan ja samaan aikaan joku näkee jossain nälkää, niin ei se ole Jumalan vika, vaan se on meidän ihmisten vika. Me, joilla on omaisuutta, niin me voidaan vaan katsoa silloin peiliin ja miettiä sitä, että käytetäänkö me meidän omaisuutta niin kuin Raamatussa sanotaan. Ja muun muassa just tämän edellä mainitun takia, niin lähetystyön tukeminen on niin tärkeää. Kansanlähetys, jonka tapahtuma tämä on, tekee paljon lähetystyötä monissa eri maissa ja auttaa just näitä köyhiä, keillä on niin vaikea elämäntilanne, että ei ole rahaa edes ostaa ruokaa. Ja samalla ne kuulee myös sen kaikkein tärkeimmän asian, mikä oikeasti tekee ihmisen rikkaaksi, nimittäin evankeliumi Jeesuksesta. Se on siis tosi tärkeää, miten me suhtaudutaan rahaan ja koko meidän omaisuuteen. Ja nyt kysymys kuuluukin, että miten me voitaisiin oppia suhtautumaan omaisuuteemme Jumalan mielenmukaisella tavalla. Vastaus siihen on, että me saadaan ohjeet Jumalan sanasta, Raamatusta, joka meille on annettu. Vuorisaarnassa Jeesus puhuu just tästä aiheesta, ja mä luen teille Matteuksen evankeliumista pienen pätkän juuri sieltä vuorisaarnasta. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle. Täällä tekevät koija ruoste tuhojaan, ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen. Siellä ei koi eikä ruoste tee tuhojaan, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta.
missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Tässä tiivistyy tosi hyvin koko jutun idea. Onko meidän ykkösjuttu Jumala vai onko se joku muu? Mulla on tässä taskussa dollarin seteli, minkä mä äkkiä tuossa hain juoksujalkaa teinillästä, kun se meinasi unohtua. Te olette ehkä joskus nähnyt ja hypistellyt tämmöistä, mutta kun tätä dollarin seteliä katsoo oikein tarkasti, niin tuossa keskellä lukee pienellä In God we trust. Me luotamme Jumalaan. Ja mä ajattelen, että tämä puhuttelee silleen aika paljon, ja kun katsoo ja miettii samalla omaa elämää ja tätä ympäröivää maailmaa, että mitä siellä tapahtuu? Rikkaat tulee rikkaimmaksi ja köyhät köyhtyy entisestään. Eli onko meidän aarteemme täällä taivaassa vai maan päällä? Onko raha vain meille, niin kuin se pitääkin, Jumala antama lahja, jota me käytetään Jumalan tahtomalla tavalla, vai onko tämä seteli se Jumala, joka määrittää elämää enemmän kuin sen pitäisi? Raha luo sitä turvallisuutta, niin kuin äsken jo todettiin, ja sitä me ei välttämättä edes sitten lopulta huomata, että me tarvittaisiin Jumalan apua, ja me saatetaan unohtaa helposti sen takia Jumala, koska me saadaan jo rahalla niin paljon ja me luullaan pärjäävämme ilman Jumalaa. Ja se tulee varmasti tosi salakavallasti, ei kukaan varmasti päätä, että tästä tulee mulle se Jumalan sijainen, vaan se vaan luikertelee salakavallasti. Ja Paavali varoittaa tästä samasta asiasta Timoteus-kirjeessä. Sillä rahan himo on kaiken pahan juuri, sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Tämä In God We Trust-teksti tässä setelissä, niin se on hyvä muistutus siitä, että raha on väline siihen hyvään, mitä me voidaan rahalla saada, mutta että Jumalaan, Raamatun Jumalaan me todella luotamme ja turvaamme, koska Jumala ainoastaan voi tuoda sen todellisen rikkauden ja turvan. Ja Vuorisaarnassa jatkuu sitten pari aetta myöhemmin siitä, mihin me äsken jäin. Kukaan ei voi palvella kahta Herraa. Jos hän toista rakastaa, hän vihaa toista. Jos hän toista pitää arvossa, hän halveksii toista. Te ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Jumala ei halua jäädä meidän elämässä sijalle kaksi, vaan Jumala haluaa, että hän on meidän jokaisen elämässä numero yksi. Raamatussa sanotaankin, että Jumala mustasukkaisen kiihkeästi halajaa henkeä, jonka on meihin pannut. Mä olen joskus itse miettinyt tätä silleen, että et on se Jumala aika itsekäs, kun se haluaa olla meidän elämässä niin vahvasti läsnä ja se haluaa, että me totellaan hänen sanaa ja kuitenkin itse aina haluaisi olla se oman elämän Herra. Niin on tullut sitten välillä vähän sellainen, että no ei kiitos. Mutta sitten kun mä sitä joskus lähdin tarkemmin miettimään ja sain ymmärtää sen, ainakin viimeistään sitten kantapään kautta, että jos mun elämää johtaa joku muu kuin Jumala, niin se menee pieleen aina. Jaakobin kirjeessä sanotaan seuraavalla tavalla. Te uskottomat, ettekö tiedä, että rakkaus maailmaan on vihaa Jumalaa kohtaan? Joka tahtoo olla maailman ystävä, asettuu Jumalan viholliseksi. Vai luuletteko, että Raamattu syyttä sanoo, mustasukkaisen kiihkeästi hän halajaa henkeä, jonka on meihin pannut? Se, että Jumalan tahto on, että hän tulee meidän elämässä ykkösenä, ei johdu siitä, että Jumalalla olisi jotenkin itsekkäitä ajatuksia meitä kohtaan, vaan se, että Jumala haluaa olla meidän elämässä ykkösenä, niin siinä on taka-ajatuksena Jumalalla täydellinen rakkaus meitä kohtaan. Yksi Jumalan suurimmista rakkauden osoituksista, mitä Jumala on meitä kohtaan osoittanut, on se, että Jumala on antanut meille oman sanansa, Raamatun. Ilman sitä me oltaisiin täysin meidän oman onnen nojassa.
Raamatun kautta, tämän kirjan kautta me voidaan oppia ymmärtämään se, mikä meille on hyväksi ja mikä meille ei ole hyväksi. Esimerkiksi elämän onni. Se on itsessään hyvä asia, mutta se hinta voi olla joskus kovin suuri. Raha on asia, jonka avulla me saatetaan saavuttaa ainakin väliaikainen onni. Voi ostaa paljon kaikkea, kun on sitä rahaa ja omaisuutta. Ja silloin ehkä on just sitä vaikutusvaltaa ja kavereitakin. Mutta helposti saattaa käydä sitten niin, että raha nousee elämän ykköspaikalle ja Jumala ja lähimmäiset unohtuvat. Aivan kuten me äsken luettiin siinä Timoteus-kirjassa, sanottiin, että rahan himo on kaiken pahan juuri. Mä kerran kuulin, kun yksi sellainen vanhempi kokenut kristitty sanoi seuraavalla tavalla. Elämän tarkoitus ei ole onnellisuus, vaan elämän tarkoitus on elää oikein. Mutta sen seurauksena ja sen hedelmänä on sitten onnellisuus. Ja lopulta sitten se määränpää, taivaan koti, jonne Jumala meitä jokaista kutsuu. Ja tässä just tulee jotenkin niin hienosti esille se, että vaikka mammona voi tuodakin meille tässä ajassa paljon maallista hyvää, niin se ei kuitenkaan ole välttämättä Jumalan mielenmukaista, koska se mikä näyttää päälle päin hyvältä, se saattaakin loppupeleissä ollakin se asia, joka vie meidät pois tärkeimmän asian luota, eli Jumalan luota. Ja Jumala meille antaessaan ohjeita, antaessaan meille sanan, niin hän varmasti, jos joku tietää sen, mikä on oikeasti meille hyväksi ja mikä ei. Psalmissa 119 sanotaan seuraavalla tavalla. Miten nuorukainen pysyy oikealla tiellä, siten että noudattaa sinun sanaasi? Teistä on varmaan monet, jos ei jopa kaikki, kuullut Raamatussa sen nimisestä miehestä kuin Sakkeus, joka löysi tien todelliseen onneen, koska se sai ottaa vastaan Jeesuksen. Ja silloin kun Sakkeuksen luokse tuli vierailemaan Jeesus, niin silloin Sakkeus sai alkaa kulkemaan Jumalan sanan viitoittamaa tietä. Luetaan Luukkaan evankeliumista tämä Sakkeuksen kertomus. Jeesus tuli Jerikoon ja kulki kaupungin halki. Siellä asui mies, jonka nimi oli Sakkeus. Hän oli publikaanien esimies ja hyvin rikas. Hän halusi nähdä, mikä mies Jeesus oli, mutta ei pienikokoisena ylettynyt kurkistamaan väkijoukon takaa. Niinpä hän juoksi jonkin matkaa edemmäs ja kiipesi metsäviikuna puuhun nähdäkseen Jeesuksen, joka oli tulossa sitä tietä. Mutta tultuaan sille kohtaa Jeesus katsoi ylös ja sanoi, Sakkeus, tule kiireesti alas, tänään minun on määrä olla vieraana sinun kodissasi. Sakkeus tuli kiireesti alas ja otti iloiten Jeesuksen vieraukseen. Kun ihmiset näkivät tämän, he sanoivat paheksuen, syntisen miehen talon hän otti majapaikakseen, mutta Sakkeus sanoi Herralle kaikkien kuullen, Herra, näin minä teen, puolet omaisuudestani annan köyhille, ja keneltä olen liikaa kiskonut, sille maksan nelinkertaisesti takaisin. Sen kuultuaan Jeesus sanoi häneen viitaten, tänään on pelastus tullut tämän perheen osaksi. Onhan hänkin Abrahamin poika, sillä sitä, mikä on kadonnut, ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan. Sakkeus oli mies, jolla varmasti oli kaikkea, mitä hän tarvitsi. Raamattu sanoi, että Sakkeus oli hyvin rikas mies. Ja se rikkaus varmaan antoi Sakkeukselle jotain, mutta ilmeisesti ei kuitenkaan ihan kaikkea. Jotain tyhjää Sakkeuksella oli, koska hän lähti katsomaan Jeesusta. Hän kiipesi sinne puuhun, että hän näki Jeesuksen. Kun Jeesus sitten tuli Sakkeuksen kotiin, niin Jeesuksen sanat saivat sytyttää Sakkeuksessa uskon, ja hänen silmänsä aukenivat ymmärtämään, että tärkeintä tässä elämässä ei ole rikkaus, vaan tärkeintä on usko Jumalaan ja lähimmäiset. Sakkeus ymmärsi, kuinka väärin hän oli toiminut, laittaessaan rahan, rikkauden ja Jumalan edelle. Rahasta oli tullut siis Sakkeukselle epäjumala. Mutta nyt hänen elämässä tapahtui vallanvaihdos. Sakkeus maksoi kaiken takaisin korkojen kera ja lahjoitti vielä puolet omaisuudestaan köyhille.
Taas palataan Vuorisaarna äärelle. Siellä 6. luvun alussa Jeesus puhuu antamisesta. Varokaa tuomasta hurskaita tekojanne ihmisten katseltavaksi, muuten ette saa palkkaa taivaalliselta isältänne. Kun siis autat köyhää, älä toitota siitä, niin kuin tekopyhät tekevät synagogissa ja kuilla, jotta ihmiset kiittelisivät heitä. Totisesti he ovat jo palkkansa saaneet. Kun annat almun, älköön vasen kätesi tietäkö, mitä oikea tekee, jotta hyvä tekosi pysyisi salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Pointti tässä on se, vähän niin kuin siinä yhdessä kuuluisessa vitsissä, jossa pastori sanoi seurakunnan kokouksen alkajaisiksi, että meidän seurakunnalle on nyt annettu suuri rahalahjoitus nimettömänä. Ja että tämä on tosi merkittävä ja tämän kautta me voidaan nyt tehdä paljon hyvää meidän seurakunnan kautta. Ja sitten samaan aikaan sieltä seurakunnan joukosta nousee sellainen vanha mies ja sanoo, että no, me vaimon kanssa päätettiin, että me nyt annetaan ihan suuri summa, mutta että ei puhuta tästä nyt sitten se enempää, että tehdään tämä niin kuin vähän hiljaisuudessa. Ja tämä toimii meille niin kuin just hyvänä esimerkkinä siitä, miten ei tule tehdä. Mutta taas sitten vastaavasti se, miten Sakkeus toimi, miten Sakkeus saa Jumalan armosta toimia, niin se toimii meille hyvänä esimerkkinä siitä, kuinka meidän tulee tehdä. Sakkeusta tuossa kertomuksessa ei käsketty antamaan rahaa, vaan Sakkeus, kun kohtasi Jeesuksen, niin se sai aikaan sen, että Sakkeus tahtoi antaa omastaan. Sakkeus antoi omastaan, mutta se ei kuitenkaan tuonut Sakkeukselle sitä pelastusta. Se ei ole se juttu, se omasta antaminen. Ainoastaan kaste ja usko Jeesukseen tuo meille vanhurskauden ilman meidän omia ansioita. 1500-luvulla eli Martti Luther keskiaikaa elettiin silloin, ja silloin katolinen kirkko myi aneita. Ja ane tarkoittaa sitä, että kun maksoi tietyn summan rahaa, niin silloin sai synnin päästön, ja sitten sitä kautta ikään kuin matkalipun taivaaseen. No tietysti siinä oli sitten edellytyksenä myös se, että ihmisen tulisi tunnustaa syntinsä ja tehdä asioita, mitkä edellyttää tietysti niin kuin Raamattu kertoo, mutta kuitenkin, että aneet oli silloin hyvin merkittävässä osassa. Ja siihen aikaan aneen saattoi saada myös sillä, että antoi avustuksia köyhille. Tunnuslausena tuolle anekaupalle olikin tuohon aikaan sellainen lause kuin, että kun raha kirstuun kilahtaa, niin sielu taivaaseen vilahtaa. Ja pian sitten tämä anekauppa saikin vastalauseekseen kuvan, jossa oli vaaka, joka kuvasi sitä, että Kristuksen sovitus, se mitä Jeesus on tehnyt meidän puolesta ristillä, on monin verroin arvokkaampaa kuin mikään rahasumma. Ja Martti Luther, joka toimi just tuohon aikaan keskiajalla Saksassa, niin hän oli itse elänyt vuosia miettien, että miten voisi päästä taivaaseen. Hän oli elänyt nuhteetonta munkin elämää. Luther sanoo, että hän jos joku eli niin kuin todellinen munkki. Ja hän oikeasti totteli Jumalan käskyjä, hän yritti. Mutta joka ikinen kerta hän aina tuli siihen samaan lopputulokseen, että mä en pysty olemaan Jumalan edessä mitenkään kelvollinen mun omien tekojen kautta, vaan että aina synti tulee ja sotkee. Ja lopulta Luther sitten ymmärsikin, että ihminen pelastuu yksin ilman omia tekoja, yksin uskosta, yksin armosta, yksin Kristuksen tähden. Ja niinpä sitten Luther puuttui tähän katolisen kirkon toimintaan ja nousi anekauppaa vastaan. Ja näiden tapahtumien seurauksena myös sitten me saadaan sanoa itseämme tänä päivänä luterilaisiksi. Ja kaikista suurin aarre, kaikkea meidän omaisuutta monin verroin ylempänä, on Jeesus ja hänen ristin työ meidän edestämme. Vaikka me oltaisiin köyhiä ja vähäisiä, me ollaan Jumalan silmissä maailman rikkaimpia ihmisiä.
Koska meillä on usko, joka on ainut asia, mikä kuitenkin loppupeleissä ratkaisee tässä maailmassa. Mitä meille lopulta jää käteen, kun meidän aika tässä ajassa koittaa? Meidän päivät loppuu, niin mitä meille jää käteen? Ei yhtään mitään. John D. Rockefeller eli 1800-1900-luvulla, ja tämä Rockefeller oli eläessään maailman rikkain mies. Hän perusti öljyyhtiön ja tienasi sillä hurjan omaisuuden. Ja Wikipedia kertoo, että Rockefellerin omaisuus oli hänen kuollessaan 1,4 miljardia euroa. Kerrotaan, että Rockefeller oli uskova mies ja että hän teki paljon hyväntekeväisyyttä, mutta ennen kuolemaansa hän oli sanonut, että hän toivoisi, että hänet haudattaisiin niin, että hänen kätensä tulisivat arkusta pihalle. Että sen kautta jokainen voisi nähdä ja ymmärtää, että vaikka onkin paljon rikkautta ja vaikka olisi maailman rikkain mies tässä ajassa, mutta että kun elämä tässä ajassa on ohi, niin käteen ei jää mitään, ei edes sille maailman rikkaimmalle miehelle. Ja näin elämän tärkeimmäksi asiaksi muodostuu usko Jeesukseen, se millä oikeasti on merkitystä. Martti Luther, josta äsken puhuttiin, niin hän myös ymmärsi elämänsä hän ymmärsi jo nuorena miehenä sen, että pelastuu yksin armosta, yksin Kristuksen tähden. Mutta elämän loppupuoliskolla kerrotaan, että Martti Luther oli toistellut kuolivuotellaan tätä Johanneksen evankeliumin kuuluisaa jaetta. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämä pienoisevankeliumiksikin kutsuttu on ainut asia, minkä varaan meidän kannattaa rakentaa meidän elämä. Maailmassa on tarjolla paljon erilaisia asioita, joiden varaa me voidaan rakentaa meidän elämää, esimerkiksi niin kuin raha ja mammona. Mutta lopulta vaan se yksi asia jää jäljelle, Jeesus ja ristin työ. Jumala on antanut meidän edestä kaiken. Jumala on lähettänyt oman poikansa tänne, laskeutunut tänne ihmisen tasolle. Ja lopulta Jumala on antanut henkensä meidän puolesta, jotta meillä olisi elämä. Ja sitä kun ajattelee ja miettii, niin emmekö me voitaisiin antaa sitä hyvää, mitä me ollaan lahjaksi saatu eteenpäin meidän lähimmäisille. Pistetään lopuksi vielä kädet ristiin. Pyhä Jumala, Jeesuksen nimessä, opeta meitä elämään sun tahdon mukaan näissä asioissa, mitä ollaan tässä käyty nyt läpi. Herra, kiitos, että sä tiedät meistä jokaisen ja Herra, sä voit meitä jokaista auttaa näiden asioiden kanssa. Tätä me pyydetään Jeesuksen nimessä. Aamen.